Tässä on vartija, erittäin vaarallisen näköinen vartija. Pulla ainakin maistunut pojalle. Ah! Jos sun perheessä käytetään ketsuppina Felixiä. Sorry bro, you're not gonna make it too far. Heinz, erottaa ne onnistujat. Joo, mitä mä oon ollut tässä melkein 4 kuukautta ilman aineita. Tervetuloa taas Test Diarysin pariin. Tänään pääsette heti aamusta meikäläisen mukaan, eli kuvataan mun aamurutiinia niin kuin kardion puolesta, millaisia treenejä mä teen tässä yleensä aamuisin on tehnyt. Päästä siihen kohta, mutta ennen kuin mennään itse reenien pariin, niin voidaan vähän kertoa meininkejä. Täällä on, niin kuin me sanotaan aina Toni Hakalan kanssa, että peruskuvio, eli joku menee vähän vituilleen tai jotain, niin tämä on peruskuvio. Niin peruskuvio Brasiliassa, täällä on ollut nyt satanut 3-4 päivää, ja Brasiliassa luonto on vähän hurjempi. Ja täällä sitten tulee välillä vähän isompi sateita, joissain päin Brasiliaa. Se on ihan semmoista, että vettä tulee ja kaupunki peittyy vedellä, asunnot ja kämpä tuhoutuu ja ihmiset menettääkin aika paljon. Et se on ihan peruskuvio täällä. Se paikkakunta, missä me asutaan, niin meillä ei niin isoja ongelmia ole, mutta ihan peruskuvioksi Brasiliassa on, että esimerkiksi viikonloppuna tuossa herättiin siihen, että sähköt oli poikki ja kämppään vuoti vettä, koska oli ollut maavyöry. Maavyöry aika paljon täällä Brasilian maaston takia. Maavyöry oli peittänyt meidän ojan ja vesi ei päässyt ojan kautta virtaamaan pois pihalta, joten se alkoi kertymään ja sitä sitten alkoi tulemaan kämppään sisään ja me herättiin siihen yöllä, että lattia oli tänne vettä. Mutaa, ei sähköä, oli silleen mahtavaa. Sitten tuli sähköbäkki, saatiin palautettua kämppä hyvän kuosiin ja sitten seuraavaksi vesi poikki. Ja vesi oli poikki myös kommuuniasunnosta ja itse asiassa koko kaupungista oli vesi poikki. Ihmiset ei välttämättä ymmärrä, mitä tarkoittaa, jos sun kämppä ei tule vettä. Et miten se nyt vaikuttaa, että okei, juomavettä me saadaan tilattu näin, mutta vessat ei esimerkiksi toimi, kun ei ole vettä, niin miten me tehdään se, niin edellisessä asunnossa meillä oli uima-allas, me otettiin uima-altaasta aina ämpärille vettä, kun meni paskalle, ja sitten teit sun toimenpiteet sinne vessanpönttöön, sitten vettä päälle ja nappulasta kiinni, niin se vähän niinku huuhtoi sen silleen. Sillä sai vessat toimimaan, että pystyi käydä paskalla. No täällä meillä ei uima-allasta, joten juomavedellä seuduttiin sitten tekemään. Et se selvitti yhden päivän, mutta melkein oli viimeisessä asunnossa, kun mä asuttiin siellä isommassa kaupungissa, niin meillä oli joskus 3 päivää sillain, ettei niin kuin oikeasti vedet toiminut. Mutta tänään aamulla tai yöllä oli sitten vedet palautunut tänne ja täällä on aika muta keli aamulla. Ja mulla itse asiassa upposi mun yksi sandaali viime yönä, kun mä hevosilla annan vikaa ruokaa, niin oli niin kova muta, niin mulla upposi jalka sinne ihan ties kuinka syvälle ja mun kenkä jäi sinne. Ja mä olin jo sillä tavalla, että mä olin, että tää, se oli siinä, että vittu sitä. Mä yritin jalan löytää siellä pimeydessä sitä sandalia, mutta se oli niin syvä maata, että ei löytynyt. Mutta hevonen oli tänään mennyt siitä ohi, ja sitten hevosen ja kavio oli vähän niin kuin nostanut sit sen verran pintaan. Mä huomasin, hei, tuossa se sandaali on, ja sain sandaalini takaisin. Ja ei tarvinnut, mä ajattelin, että tässä jaksossa mä yritän mennä kenkäostoksille, kun mun pika kenkä meni, mutta onneksi hevonen löysi kengen, ei tarvitse käydä kenkäostoksilla tänään. Mutta peruskuvio Brasiliassa, täällä on niin kuin Suomessa on aina sähköt ja vedet yleisesti toimii tosi hyvin. Joskus voi olla jotain sähkökatkoksia, mutta täällä niitä on paljon enemmän. Tää on kehitysmaa tai hyvinvointivaltio, niin tämmöiset asiat vähän niin kuin kuuluu kuvioihin niin sanotusti, mutta morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up. Subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereillesi. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti.
Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer-kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle video-opastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta, jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon, ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treenihommat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Lähetään tuossa tekemään mun aamureeniä, eli mä teen tämän paastossa, mä en ole syönyt mitään. Mulla on erilaisia harjoitteita nyt, kun mä vähän niin yritän tiivistää mun kroppaa pienemmäksi, kamppailijamaiseksi, ja mun pitää saada mun keho toimimaan, niin esimerkiksi kun kamppailussa me ollaan koko ajan päkiöillä näin, kun mä kehonrakennuksessa siirryn kamppailuun, niin se, että mä olin 3 minuuttia päkiöillä, niin se oli jo tosi paljon. Mun nilkalle, pohkeille, päkiöille, varpaille, penikoille, nilkkaa ympäröiville kudoksille, että tätäkin mun piti aluksi vaan kuntouttaa tai vahvistaa, että mun keho pystyy olla päkiöillä ja liikkuu päkiöillä. Eli me tehdään tavallaan päkiäharjoitetta pikkusen, ja se on semmoinen lämmittely. Me tullaan tekemään intensiivistä cardio, eli me tehdään tämmöistä footworkia, joka on ihan perseestä, siis vittu. Se on pahin. Tää treeni tässä, se on pahin niin kuin haaste. Ja tulla tekee punnerruksia, tulla tekee vatsoja. Mä eilen treenasin selkää, että joskus mä oon tehnyt silleen, että mä oon ottanut 30 kiloa kulmassa, olisi tehty 60 toistoa tälleen. Eli me tehdään aina minuuttitöitä, minuuttilepoa, minuuttitöitä, minuuttilepoa, minuuttitöitä, minuuttilepoa. Ja silleen mä oon niin tehnyt näitä tämmösiä aamuintervallikardioita. Pitkissä treeniä, ne sykkeet nousee, ne vähän laskee, nousee, vähän laskee. Ja loppu treenistä mä oon ihan piipussa. Eli tää on niin semmoista treeniä, kardioa, mitä mä teen aamuisin. Mä aina tykkään tehdä aamulla, aamupaastossa, kardiovatsoja sun muita. Niin nyt mä oon tehnyt tämmösiä harjoitteita vaan siihen, että mä vahvistan kehoni sen kamppailun varten. Eli mä en tässä treenissä harjoittele boksausta, en kehorakennusta, vaan semmoista vaan, että mä yritetään vahvistaa niitä osa-alueita tavallaan, mitä tällä hetkellä tarvii. Aamureenin jälkeen sitten lähdetään seikkailemaan, tekemään muita asioita, pitää käydä kaupassa ja käydään vähän kommunissa tekemässä töitä. Ja illalla olisi sitten ihan salitreenin vuoro, että olisi vähän rintaa tiedossa, niin sen puolesta me ei tänään myöskään niin paljon nyt punnerata. Me tehdään muutamat punnerrukset, mutta yritetään välttää punnerruksia, eli enemmän tulee olemaan keskivartalolle sekä jaloille reeniä. Ja tänään meillä on vähän pelkistetympi treeni, ja me tehdään luultavasti vain 12 roundia, eli 25 minuuttia aamukardio tässä, ei sen enempää, mutta me tehdään niitä vähän intensiivisemmin nostamalla sykkeet sillä footworkilla. Pohkeita varmaan itse asiassa tänään tehdään vähän enemmän, koska tänään ei ole boksausta tiedossa, niin voidaan tehdä pohkeita sen minuutin aikana vähän enemmän. Sekin on mielenkiintoista, että yritäpä tehdä pohjien liikettä ja oot siinä niinku liikevaiheessa sen minuutin, että siinä tulee time under tension aika paljon, sitten lepäät minuutin ja taas, niin se on aika raaka pohkeelle. Saattaa olla me tehdään ehkä 15 roundia tänään, katsotaan vähän. Ei siinä. Tehdään tiivistetympi treeni tänne YouTuben puolelle ja täysmittainen uncut-versio tulee sitten tänne Patreonin puolelle, eli jos tykkäät näistä vlogeista, tykkäät tänne materiaalikontenttia enemmän, niin patreon.com kautta Teesto Timo, siellä näkee aina nämä vlogit vähän niin pidemmässä extended-versiossa. Eli sinne tulee kontenttia, mitä me ei välttämättä voida postaa YouTubeen sääntöjen puolesta, hormoneja, psykedeelejä, mitä kaikkea näitä on, sekä sitten vähän laajemmin materiaali, eli ne true funit siellä, käykää tsekka Patreon. Siellä on myöskin treeniohjelmia, ruokavalioita, tosi paljon kaikkea muuta kontenttia, lisäravinnon alennuksia ja tämmöistä, että kannattaa käydä tsekkaamassa se. Ja anabolinen e-kirja löytyy siellä myöskin, eli käy tsekkaa Patreoni ilman muuta, mutta pidemmittä puhetta, meillä on tuommoinen Boxing Round-appi, eli sä aina ilmoittaa, kun minuutti on mennyt, niin pidetään se tuossa pyörimässä ja aletaan hikoilemaan. Eli laitetaan tästä
Boxing Round appi, tää on ihan mieletön, mä rakastun tähän appiin. Ikin kehonrakennuksessa mä aina, kun mä reenasin, mä aina pidin lepotauot sen, mitä tarvii. Aina kysytään, kauan pitää olla lepoaika. No sen verran, mitä tarvit. Isompassa liikkeessä, intensiivisemmässä sairaassa tarvit enemmän lepoa ja sä lepäät sen verran, mitä keuhkot niin kun hapettaa. Mutta tässä, kun tavallaan yritetään pitää sitä kehoa, ne palautuu minuutissa. Niin jos intervallia haluaisi tehdä näin, niin se jaksotus olisi erilainen. Mutta tätä tarkoitusta varten meillä on minuuttia. Mä aloitan täällä telepromptingilla, eli ihan vaan niin kuin lähden näin. Eli totutan tavallaan, ja mä otan vähän normaali leveämmän asennon myöskin, mitä mun normaalisti olisi. Se on vähän haastavampi, joutuu käyttämään vähän enemmän lihaksia. Tän huomaa siis ihan pakarassa asti. Pohkeet, päkiet, kaikki niin kuin, oikeastaan jopa vatsalihaksetkin joutuu tässä koko ajan aktivoitumaan. Kiinnostavaa katsottavaa, kun tottunut vaan kehonrakennustreenaamiseen. Tää on hauskaa. Mä oon oppinut tosi paljon uutta. Ja erilaista liikuntaa. Liikuntaa, mä rakastan liikuntaa. Mä välttämättä ehkä jostain lajiliikunnasta tykkäisin niin paljon, mutta se, että mä saan käyttää kehoa, että on sitten vittu vaikka crossfittiä tai mitä ikinä, mutta se on parasta. Se on parasta. Okei. Okay. Olisi ollut vielä parempi tai homma, jos mä oltaisiin vähän venytelty ja tehty liikkuvuusharjoitteita, mitä mä normaalisti joka päivä teen. Mun tyyt pitää hakea Riku kameramieheksi meille. Piti kaiken näköistä säätä, niin unohtin venyttely. Okei, sit alkaa tosi rankka minuutti. Tässä alkaa. Tää tuho, toi ihan persestä. Eikä tarvii mitään välineitä. Voit tehdä tän hotellihuoneessakin. Kostee, sit punneruksia ja lankkua. Vittu. Vittu, täällä on paksu ilma. Huhhuh. Siin mä näytän teille uuden jutun, minkä mä keksin eilen. Jalkojen nosto, mutta miten me tehdään tää entistäkin rankemmin, niin kun ei jaksa enää, me päästä irti, vaan me jäädään heiluttaa niitä jalkoja. Ja tää on ihan hirveetä. Elikkä aluksi tehdään näin. Sitten kun sä et enää jaksa, et päästä irti, vaan lähet vittu heiluttaa jalkoja jokaiseen suuntaan. Näyttää tyhmälle. On tehokas. Ja tässä ei keho kuitenkaan niin kuin minuutissa pääse palautumaan, että mitä pidempään tää kestää, sitä vittumaiseksi tää muuttuu. Mut sen takia mä vaihtelen niitä liikkeitä aina ns helpompaa. Tai sitten kun me menet ehkä pohkeita, niin sehän on tosi helppoa niin kuin keuhkojen puolesta. Aluksi mä tykkään nostaa sykkeet ja tappia, aktivoida vatsat. Ja sitten mä pelaan kestävyyttä niillä lihasreeneillä. Sitten tätä painoa. Tää on helppo. Mut tän jälkeen, kun tekee pohkeet, tässä se jälkeen toi telepromptingi, mikä on se helpoin vaihe, minkä mä voin laalita, niin se muuttuu huomattavasti vaikeammaksi sitten, kun pohkeet on tukossa. Mut tälleen pysyy rytmi, niin joskus siitäkin harhailee kesken reini, avaa jonkun WhatsAppin tai jotain ja jää juttelee vartiksi. Niin kun kello ilmoittaa, nyt mennään, niin tälleen pysyy omalla tavalla intensiteetti. Ja miksi pohkeet, niin niitä tavallaan tosi paljon tarvitsee tuossa kamppailulajissa sekä ne palautuu, niitä voi tehdä useammin. Ai vittu, tää polttaa. Okei, enää kauan. Huhhuh. Mä oon tehnyt 20 roundia yksi päivä, silloin kun 40 minuuttia tätä touhuu, niin mutta mä tein sitä jalkatykytysduunia
mikä ikinä se liikkeen nimi onkaan, niin mä tein sitä varmaan 3 roundia sinne, niin se tuhos. Liikunta on lääke, ihmiset. Vaikka tässäkin niinku väsyy ja näin, niin mun päivästä tulee helvetin hyvä. Kun mä aloitin mun päivän liikunnalla, mun hyvän olon hormonit lähti hyrräämään kehossa, aineenvaihdot lähti heräämään. Mä oon heti aamusta, ennen kuin mä edes syön aamupalan, mä oon saavuttanut jotain. Mun tavoite on päästä varpafyysiseen kuntoon. Mä oon tehnyt yhden tehtävän jo sen tavoitteen saavuttamiseksi. Vaikka kuinka paska päivä tulee mahdollisesti, niin mä oon ainakin heti aamusta tehnyt jotain oikein. Meillä on vielä 3 roundia. Tehdään telepromptingi, sitten tehdään vatsat. Ja viikana sitten, oi voi, etääkään kyllä helppo pohkeiden jälkeen. Ai vittu. Hei, 2 roundia enää. Viimeinen paha. Otetaan varmaan tuota lankkua minuutti tuohon. Niin onhan siellä syy, miksi tän salin nimi on Kiirastuli. Että täällä on kuuma. On se vähän helpompi, jos on ilmastoidussa kuntosalissa reena. Sitten vika. Paskaa. Jep. Kardio tehty. Reenit hoidettu ja heitettiin Melissa tuohon hänen toimistolle ja tultiin kommuuniasunnolle. Tulee tekemään töitä tähän ja katsoa vähän mikä bugi. Aaro, mikä bugi? Sille salille? Joo, salille. Mikä päivä? Selkäpäivä. Oi jee, se on parasta. Mites muuten täällä? Kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Vähän nihkeä tällä hetken aikaa, mutta saatte vähän semmoista kehitysmaa fiilistä tähän. Jep, täällä on, joo, on ollut vähän liian luksusta, niin pitää välillä vähän vedet poikkeen. Mutta ei sen pahempi. Huomenta, Elmo. Hyvää huomenta päivää. Miten menee? Ihan hyvin just se, että vähän evästä editista saatu. Elmo tekee siellä edittää V-logia. Yeah. Siellä on tulossa hyvää settiä. Tehdään töitä, syödään, sitten pitäisi käydä kaupassa ja lähteä kohti seuraavia seikkailuja. Tässä mä vietän erittäin ison osan mun päivästä tietokoneen ääressä. Valmennuksia, videoedittaamista, somekontenttia. Tässä just söin riisiä ja jauhelihaa. Vastasin valmennettajille kaikki heidän kysymyksiin, huoliin ja murheisiin. Muokkasin pari ohjelmaa. Ja nyt on tältä erää illalla tämän uusi sessio, varmaan läppärillä kotota, mutta tältä erää valmennusohjelma tehty, ruoka syöty, ruokakaupassa pitäisi käydä, joten lähdetään tästä kauppaa ostaa tarvikkeita, mitä tarvitsee kommunilaiset, illaksi jotain hyvää, popcornia pitää ostaa. Sitten olisi rintaolkapääojentaja reenisalilla. Oh yeah, kauppareissu alkaa. Riku on veli venäinen. Haluatko puhua meille vähän venäjä? Puhu jotain venäjää ihmisille. Меня зовут Ричард. Мы идем в магазин. Будем покупать еду для Тимо и для Мелисса и для нашего коммуни. Miten sanot? Пожалуйста. Miten sanot venäjäksi, että mulla on iso kulli? У меня большой... Mä osaan sanoa vaan pippeli. No. Minulla on iso pippeli, no niin varmasti on. Minä palsoin pipiljoska. Se on joku tollain. Pipiljoska! Se on joku tollain. Pipiljoska! Ai vittu! Tai joku pipjalka. Joku sellainen. Toi oli paras. Mä saan vaan sanoa rukiverkuru. Mitä se tarkoittaa? Kädet ylös huora. Aa, totta. Rukiver. Rukiver. Ei mitään rumia sanoja. No niin. Brasilialaisen kanssa suomen kieltä ottaa pari videoa, kun... Vesimies, oppa. Brasilia. Joo, me sanotaan sitä Kari Grandiksi aina, joka tuo meille vettä aina kotiin. Tässä on vartija, erittäin vaarallisen näköinen vartija. Pulla ainakin maistunut pojalle. No niin, ja Timo taas vittulemassa siellä kaikille lihaville ihmisille. On sillä pokkaa. Okei. Mitähän kaikkea me tarjotaan? Meillä on suosikauppalista.
Mulla on kauppalista. Ah, sulla on kauppalista. Oi, oi. Tässä on kauppalista. Eikö peruskauraa? Onko tää Marja Hillo ensimmäisenä? Marja Hillo. Täällä on tutti frutti, mutta se on hedelmähilloja. Joku Marja Hillo olisi kova. Where the fuck is valitse joku hyvä Marja Hillo mulle. Mä annan sitä samaa. Leipelle. Jep, se on kyllä bängeri. Mennään tällä. Nyt voi vähän vaihella aina sitten fiiliksen mukaan. Siinä on mies, joka pelkää minua. Meidän piti sparraa monta kertaa, mutta hän ei ikinä ole suostunut sparraamaan. Qual genus vamos sparra? Oi. Meski bene. Iso mies. Próxima semana? Próxima semana, perfecto. Qual dia? Tá. Vamos marcar uma sessão, tá? Mas treina bastante para não ter que te machucar. Tá, tá, tá. Show. Demonstra. Oi. Muito bom. Muito bom. Opa. Tää. Fechou. Hyvä. Hän on siis alle 90-kilosten nyrkkeilymestari. Oho. Mä teet sen mestari? Joo, entinen nyrkkeilijä, ei enää nyrkkeile. Mut sit täällä ei oo ketään muuta nyrkkeilijä. Mä kysyn, et voit sä niinku vittu jeesaa mua. Niin me ollaan monesti puhuttu, joo joo, sparrata. Nyt ikinä tätä paremmin. Mut me sovittelen, että ensi viikolla me lyödään toisemme päähän. Nice. Nyrkillä päähän. Mä lyön sitä. Se sanoi mulle, että treenaa kovaa niin ettei sua satu. Mä sanoin, joo. Vittu katotaako? Ei oo pommi Jeesuskaan. Toi oli ihan hyvä kahvi. Toi ihan ok kans. Ihan y. Mutta joo. Mehu ja hedelmiä. Hedelmiä. Mä oon suoraan siinä edessä. Tässä on hedelmien hedelmä. Tämä tässä. Tää on ihan best. Tämä kyseinen hedelmä. Tekee sinulle kaiken mahdollisen. Tosi hyvä. Siellä on paljon vatsaan ruosutusentsymeitä. Kaikki brassikeurakentajat, varokuvaimies, tulee lasti. Syö tätä ennen ateriaa, ennen liha-ateriaa. Auttaa ruokaa sulautumaan, imeytymään. Ei mene syöty proteiini niin sanotusti hukkaan. Eli vatsa toimii, keho seuraa mieltä, mieli seuraa mahaa. Ja maha seuraa sitä, mitä sä kädellä sinne tunget. Eli jos sä laitat tätä, niin sun kaikki sinussa muuttuu. Tää on kyllä hyvä hedelmä, hyvä maku. On ihan paras hedelmä. Mä tykkään laittaa tätä tänne pikkusen niin kuin hedelmäsalaattiin. Et sit siellä on tätä vähän sen ananasta, viinirypäleitä ja sitten dragon fruit. Toiseksi paras hedelmä on dragon fruit. No, joo, sullekin varmaan yksi mamu. Ja hedelmät on siis Brasiliassa, nää on niinku köyhien ihmisten ruokaa, niin siksi me syödään niitä täällä. Suomessa hedelmät on taas vähän varakkaammille ihmisille, että hedelmät on aika kalliita. Että täällä on niinku, en tiedä, varmaan 3-4 kertaa halvempaa. Siis yksi tälleen pieni mama on Suomessa joku 5 €. Niin tässä on kilo on euro 20, euro 10. Niin, no on tää aika paljon halvempaa. Yli 2 kertaa halvempaa kuin Suomessa. Banaani, basically free. Jep. Otetaan vähän kananmunia tästä, tämmönen luuta. Kommunissa oli kananmunia, mutta kotona ei. Viinirybaleita. Sitruuna oli itseasiassa kommunissa aika monen määrä. No niin, miksi te haluatte lisää sitruunaa? Ne loppuu ihan just varmaan. Loppuu? Eihän niitä ole käytetty. Eilen mä katsoin. Mä vedän niitä joka aamupalalla. Mä vedät? Okei. Okay, no mä vedän niitä joka aamupalalla. Ota sitruunaa sitten, Mellu. Ei. Kyllä hakee muutama. Siinä on hyvä kikka, että aloita aamu sillä, että otat puolikkaan sitruunan, puristat veteen, gramma tai 2 Himalajan suolaa. 1 teelusikallinen luomu omena viini etikkaa, vettä 400 ml. Juo se. Jos sä me tekee aamu kardioa, niin sit heitä sinne EA:ta pikkusen sekaan vielä. Mut jos ei muuten, niin siitä vaan sitten aamupalan valmistukseen. Tää auttaa vatsan pH-arvoihin. Sitruuna on yksi ihmeellinen. Toisi ihmeellisesti raaka-aineet on kurkuma, tosi kova. Inkivääri, eli luonnosta löytyy lääkkeitä ja antioksidantteja, vitamiineja sun muuta, että ei aina tarvitse vetää kapseleita sun poistaa muuta. Kehon happamuustiloja, vaikka sitruuna on esimerkiksi hapan, niin se emäksisöi kehon pH-arvoja. Tasapaino. Banaani. Tilapia ainakin tarvii, se on ihan loppu se hyvä tilapia. Katsotaan onko se. Eli ota sä noita hedelmiä, me käydään hakemaan banaania nyt ainakin, mitä se lisäsi on. Ananasta voisi katsoa, jos on hyvä ananasta illaksi meille. Katsotaan, pitää olla vähän tämmöstä hyvää tilapiaa ja huonoa tilapiaa. Vähän aina, että huonosta tilapiaa on helvetisti ruotoja. Niin, ja se on 2 kertaa halvempaa. Ei oo. No on tos, ei to, no filet de tilapia. Tota me ollaan ostettu. Ollaan nää 800 grammaa, nää on halvempi näin. Joo, halvinta vaan, halvinta maho. Tossa.
No ei sen paljon halvempi ole, mutta sanotaan, että me säästetään nyt ehkä 2 euroa, jos me otetaan 400 gramman pussin sijaan 800 gramman pusseja. Suppaa. Näin. Muistakaa jengi, tälleen säästää. Pieni lasioilla, Tilapia ei riittänyt. Nyt otetaan pikkulinnuille vähän maracujata, eli passion hedelmää. Noi on kyllä aika hyviä kans. No ihan pelkiltä ja vaan lusikalla syö. Mä tykkäsin Suomessa vetää iltapalaksi niitä. Voisin vähän kiristä itteeni. Mulla on niin vähän sitä rasvaa tossa, että jos mä 2 viikkoa syön vähän liinimiä, mä treenaan tälleen, niin... That's the game plan. Let's get shredded. Jep. Jep. Pahtoleipä on kyllä hyvä. Jep. Silloin ei olla välttämättä shredded. Jep, ei kyllä välttämättä. Menee vittu aina puoli pakettia vittu. Mä herän yöllä syömään aina vittu. Joo. Mellu kertoi yksi päivä. Mä oon kertonut sun kaikki salaisuudet. No niin, ja nyt kaikki tietää, että mulla on pieni pippeli. Vittu. Mitä meidän piti nappaa vielä? Ainakin appelsiinimehu. Appelsiinimehu ja tängiä. Kerrotaan ihmisille, mikä on tängi. Joo, kerrotaan tängistä. Tängi on. Tängi on tällainen halpa. Tää maksaa 20 senttiä pussi. Oi. Ja tässä on niinku eri makuisia ananasta. Mun mielestä tää on parempi näin laranja, eli appelsiini. Laranja tai laranja plus mama on. Niin, mutta kun ei kukaan jaksa juoda vettä, se laittaa tätä sinne veden sekaan. 20 senttiä saa litran hyvän makuista mehua. Mut mä kielsin tän Timolta ja me piilotin noin melko kotona. Oikeesti joutuu olla äitiä, kun on päihdepoliisi täällä niinku ihan kaikille koko ajan. Tätängiä! Sokeri on päihde. Oo. Oh. No vittu kastuka. Sokeri tappaa enemmän ihmisiä kuin mikään muu päihde. Se pilaa ihmisiä enemmän kuin mikään muu päihde. Straight there with the heroin, you know? Jep. Että Ei tässä nyt zeroa. Oo, oh, mutta tää ei oo tängi. Tää joku... Tätä voidaan ottaa paremmin. Mid. Se lukee mid. Niinku et se ei oo kovin hyvää. Mid zero, tää niinku puoliksi zeroa. Ei kun mid on se merkki. Juustot. Pakko ottaa näitä vähän. Näkö tässä vittu vajaa pullo? Semmonen joku tyyppi. Syyhky. Hei, mulla oli juttu kesken. Kerro sun juttu. Silloin oli semmonen, mun ihan kaverilla oli semmonen vähän erikoisempi mies kokelas ehdokas siinä. Ja sit se oli vissiin ilmeisesti oikeesti vetänyt vähän semmosia isojen poikien jauhoja. Ja se oli kuitenkin sit vahingossa vetänyt sitä pyykinpesuaine Arielia. Niin siinä oli joku Ariel-juttu siinä mukana. Ja sit se miehen nimeksi tuli Ariel. No joo, siinä on kyllä pahempi. Se on vähän niinku se merenneito. Pahempi tarve. Mitäs muuta? Onks meillä illaksi jotain? Ei puuttuu enää ketsuppi. Ketsuppi. Appelsiinimehu. Onks meillä lohta? Ottaa lohi. No hae lohi sieltä. Se oli lohta. Joo. Mennään. Meriku hakee appelsiinimehut. Joo, ketsuppi. Näitä. Ja ketsuppi. Ketsuppi, olisiko se tässä jopa? Vaa, on ketsuppi. Ja Heinzihan on se ainut oikea. Jos sun perheessä käytetään ketsuppina Felixiä. Sorry bro, you're not gonna make it too far. Toi on fakta. Heinz, se on vaan niinku mikä, se on se vaan mikä rajo, niinku erottaa ne onnistujat. Tämä. Sinne, sorry bro, Felix. Mutta ei se oo välttämättä, älä raivo, älä itke siellä kommentissa, se ei oo välttämättä sun vika. Se on sun vanhemmat osti sitä Felixia aina. Sä oot tottunut syömään sitä Felixia, se ei oo sun vika. Mut mä vaan kerron miten se menee, et sorry bro. Entäs jos mä sit vajaan Heinzia? Ei se enää toimi, ei se toimi, sulla on liikaa Felixia siellä elimistössä, ei se enää muut. Heinzin sokerit on ja suolaton ketsuppi ja jokaisen kehonrakentajan must have. Heinzin se pikantti ketsuppi on kova, mutta se toimii vaan niinku yhden purkin verran. Se totut siihen tulisuuteen. Sitten sun pitää vaihtaa downgradea takas tähän hetkeksi aikaa. Sitten taas otta sitä tulista. Arvatkaa mitä. No. Tuossa porkkana hyllyä semmonen nainen lappas pussin porkkana. Ja sit se oli sille... Mä mietin, että meinaankohan mihin se tunkee niitä porkkanoita, kun se hörötteli niille porkkanoille ja sille virnuili. Vissiin hyviä porkkanoita. Joo. Vissiin huonotasoinen mies. mies
laatu täällä, tässä kaupungissa, kun naiset tyytyy porkkanoihin mieluummin kuin oikeaan kulliin. Niin, luulisitko se porkkana vähän niin kuin menee näin, silleen, niin kuin, että jos se tavallaan siinä on paksu se alkupää. Se pistää siellä, tiedätkö? Ei, siis paksu se alkupää, tiedätkö, että se menee suipompaan suuntaan sinne ylös. Niin, tai sit se porkkana, se, niin kuin se lanka siellä päässä, se kutittaa kivasti. Niin, totta. Sen. Siis mä haistan pillun tää hetken mun enässä, kun mä aloin miettiä, että no niin. Jatketaan. Jatketaan. Kenes pillun sä siellä haistat? No kun aloittiin pillusta puhumaan, mä aloin miettiä sitä porkkanan sisään, niin mä aloin niinku, mulla alkoi heti niinku aivot tuoda niinku tästä. Pelsiinimehu löytyy. Siinä on mehua. Rats. Joo, koska se oli 2021, kun me viimeksi nussittiin. Jäitä. Jep, no ihan tossa vieressä on. Okei, okay, me näytetään ihmisille, miten Brasiliassa toimii. Brasilia meillä on jäähuone, meillä on jäähuone. Ai totta. Onko siellä jäätä? Onko siellä jäätä? On ei, varmaan. Nyt ei ollut kuumat keleet, mutta jos on kuumia keleet, täällä ei ole jäätä. On jäitä vittu. Jäitä vittu tänne asti. Saatana, otetaan sieltä ylimmät jäät täältä näin. Uhtu tuli kylmä. Kyllä. Otetaan kaksi jäätä. Richard on kyllä aika podari. Pikku hiljaa. Kyllä. Kauan sä oot nyt treenannut? 1,5 vuotta. Mutta siksi se näyttää näin hyvälle, koska se aloitti kävi kehonrakennuskoulun läpi. Totta. Siksi. Oppii paljon. Kannattaa opetella. Nämä kaupan työntekijät, nämä katsoo meidän testata erissä. Ne ei ymmärrä kieltä, mutta ne vaan, joo, mä katson nyt sun videoita tuolla YouTubessa. All right. Tai siellä jotkut automaattiset portugalitekstitykset, mitkä ne saa päälle, jotka menee varmaan ihan väärin, mutta no, mikäpä siinä. Okei. Okay. Onnistuimme maksamaan ruuat, emme joudu varastamaan näitä. Tällaisen kanssa on vähän ikävä lähteä ottaa juoksuja. Yeah. Mut ei, en mä luule, että toi vartija ei ole kyllä niin nopea, että se kuitenkaan meitä saisi kiinni. Ei kyllä varmana saisi kiinni. Vähän kun heittää vitsiä tälleen näin suomen kielellä, niin siellä on joku varmasti joku noukkaantui siellä kommentissa. Vittu, te olette paskoja tyyppejä, kun te puhutte paskaa näissä päässä. Ihan varmasti joku hitisemässä, mutta ihan ei. Varmana. Se on ihan okei. Okay. Se on okei. Okay. Se on ihan okei okay, vähän loukkaantua ja vetä hernettä nenää, mutta kunhan sä vaan muista kommentoida, niin algoritmit boostaa meidän YouTube-video. No juurikin näin. Kaikki ne vihakommentit tänne vaan. Siis se tulee niin pahin, mun on pakko poistaa ne. Mulla ei oo pieni pippeli, eikä oo. Minkä takia se muuten menee niin, että aina miesten kesken mä haukutan omaa kullia. Mulla on tällainen pieni kulli. Onko sulla on aina valtava kulli? Miksi mennään aina miesten kesken näin? Jos oot armeijassa tässä missä ikinä, niin harvemmin kukaan missään pukkarissa sanotaan, hei kattokaa Pentillä tommonen kulli, mutta se on vaan vähän pienempi kuin muiden. Tiedätkö, sitä ei ikinä tehdä. Aina niinku aliarvostetaan omaa. En tiedä, onko se niinku miesten hyvää henkeä, että se boostataan toinen toisimme vetämällä itseään niinku alaspäin. Aina tuossa kulliasiassa. Siis mä en tajua, missä oikeesti omassa pullistaan pitää sanoa, että se on edes pieni. Niin mikä vitu juttu oikeesti on? Nöyryyttä. Nöyryyttä. Pitää olla no nöyrä. Joo, totta muuten. Niin se on vaan ehkä semmonen, kun sit niin ei paljon... Ei sitä voi isokskaan sanoa, muuten tulee ylimielinen viba. Silleen, kävelee sillä lailla tälleen vaan tarkoituksia tälleen näin. Timo, onks sun jalka kipeä? Eikö mun kulli on vasemman puolella? Vaan vittu, painaa, niin saatan sitä jalkaa. Mission completed. Oh yeah, Mario oh yeah. Kart. Tää on, näet sä tossa, menee. Mitä? Koira, kato. Missä koira? Ui! Siis iso eko, täältä me, tästä pihalta me pelastettiin Mikke. Se siis vaan juoksi täällä vapaana ja se me valtettiin sen. Tänään kun mä olin aamukardio, niin joku helvetti iso koira vaan hyökkäili jengi kippuun. Sitten joku vartija potkasi. Siis tätä mä menisin, että täällä on siis ihan Sake Manne vapaana vaan, aika isoja koiria, että tää pelottaa välillä. Vaarallisia. Oh. Söpöi. Sä oot valomielinen noin. Nyt muistat osoittaa mua sillä sun valolla myös ja kameralla. Rikulla nousi, niin kun, Rikulla nousi nyt niin kun työmäärä, mutta palkka ei nousi ollenkaan 0 eurosta. Että sä niin kun saat kahden ihmisen. Se ei pelkästään kameramies, se on myös valomies. Nyt on tullut ilta ja nyt on onneksi sadekelit loppunut, mutta niin kun näette, niin tältä näyttää meitsin maaläntti tällä hetkellä tässä kohtaa. Elikkä kumisaappaat mutaa. Nyt ollaan paskan keskellä. Tää on nyt, we are in the shit! We are in the shit! Ja nyt meidän tehtävä on ruokkia nämä kaksi vallan suurta elukkaa. Ne moikka mimuli, ollaanko me kavereita vielä, ollaanko? Tää on ihan vitu kilipää tää hevonen. Me pelastettiin tää. Se oli tosi huono vointinen silloin. Sit kun se parani, sai voimat, sit tuli ihan tässä kyrpä. Ihan, se potkii tuota toista hevosta ja... Alice Park. Niin, Alice! Mut tätä ääntä ne seuraa. No, annetaan hepoille iltasafka, eli nyt varovasti kävelet, koska täällä upotaan nyt mutaan todella syvälle.
Mä jäin jo jumiin. Joo, toi on toi pahin kohta just tuossa to, syviin. Tonne mulla upposi kenkäkin syvyyksiin. Joo, tohon kohtaan näin yrittämällä astumatta, kun jalkainen jäi jumiin. Paskata. Äijä käveli uskalia vähän. Ei näin potki. Kyllä mäkin yleensä ihan varmuuden vuoksi kierrän. Mitä mä sanoin just äsken? Joo, tää hevonen potkii tuosta toista hevosta. Se ei käveli sitäkään. Ei tää potki. Päätä ei oo vittu. Potkiiko se vai ei? Mä saan vasta ensi viikolla mun vakuutukset kuntoon. Nyt ei oo varaa ottaa yhtäkään niittiä. Tuu nyt nössö. Tänne vaan. No niin. Täällä me ollaan kuvaamassa nyt. Kuvaappas tänne päin. Odotetaan täältä. Tällä cowboy-lifeä. Ei, tätä on maalifeä. Eli tätä se on. Me täällä hevosen paskassa kirjaimellisesti haisee siis hevosen paska. Niin tätä elämä on. Annetaan hevosille ruokaa, lenkitetään koiria. Viedään kissoja vitu eläinsairaalaan, kun ne käy tappelemassa toisten kissojen kanssa. Ja tää on tosi niin kuin maadottavaa. Eli kun sä oot eläinten luoton keskellä, niin tää on sitä oikeaa elämää. Silloin kun mä teen töitä ja valmennan näin, se on kivaa duunia ja näin, mutta tää on se mitä mä haluan niin kuin tehdä työkseni. Mission completed. Fuck. Se oli vähän haastavampi tällä kertaa. Morjesta. Laitetaan video ihan lyhyeksi aikaa pausille, koska mä haluan nopeasti kertoa sulle mun uudesta yhteistyökumppanista, nimittäin Karviaisten tilasta. Tämä on perheyritys, suomalainen perheyritys, joka teettää erittäin korkealaatuisia härkäpaputuotteita. Löytyy härkäpapurouhetta, härkäpapuvalkosuklaata, härkäpapumuroja. Nämä on todella korkea proteiinipitoisia, eli ne sopii meille bodareille erinomaisesti. Todella moni mun valmennettava ja on myöskin tykästynyt näihin. Mun isoveli on vegaani, ollut toista 10 vuotta tässä vegaanina, ja hän kehui nämä myöskin taivaaseen asti. Tilaamalla Karviaisten tilan tuotteita te tuette myöskin suomalaista maataloutta, sekä te saatte itse erittäin terveellisiä, proteiinipitoisia, herkullisia ravintoaineita, joita me kaikki halutaan, eikö niin? Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotimo5. Suosittelen ehdottomasti tuota pakkausta, mistä löytyy vähän kaiken näköistä, niin saatte tosi paljon kirjavuutta teidän ruokavalioon. Mä itse laitan tosi monelle valmennettavalle noita härkäpapumuroja aamulla, sekä mä laitan tosi useasti härkäpapurouhetta iltapalaan, jotta saadaan vähän erilaista proteiinilähdettä sekä korkea kuitupitoisuus viimeiselle aterialle, jolloin se proteiini myöskin imeytyy hitaammin pitkin sitä sun yötä, jolloin sinä palaudut. Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotyyma5, eipä mitään, palataan videon pariin, kiitoksia. Jep. No niin, kaupunhamma tehty. Sitten rintaa, olkapäät ojentajia, nopea intensiivinen hyökkäys. Mä en halua ylitulehduttaa, eli mä en tee hirveän isoa työmäärää, koska jos mä huomaan sillä lailla, sattuu, niin en mä pysty treenaa. Eli mä treenaan sen verran, mitä mun keho pystyy tehdä, ja käytännössä pystyisi vielä huomenna tehdä uudestaan. Tai kahden päivän päästä uudestaan. Eli se palautuminen pitäisi olla nopeeta. Eli meidän työmäärä suht pieni. Supersarjoja. Kaikki on superina tehdä. Eli 2 liikettä putkeen pidetään se intensiteetti siinä. Varmaan 30 minuuttia menee kokonaisuudessaan reenissä. Tehdään ristikkäistalia eka finopenkki superina. Me tehdään dippejä ja vipunostoja eteen sit superina myös. Mut lähdetään ihan sillai paino painalta nousemaan ylös, eli joka sarjaa lisätään kuormaa, kunnes löytää hyvä treenipaino. Ojentajille mä en ole vielä oikein keksinyt. Pitäisikö muuten vaan pushdowniin tangolla, joka on se tutuin ja kovin. Siinä me varmaan tehdään joku cluster-sarja, eli pienellä respausilla tykitetään ojentajat täyteen. Joo. Mikä on sun lemppari? Pushdown tai sitten ranskalainen smithissä. No, sä teet mun ohjelmilla, niin siksi meillä on samat lemppärit. Ranskalainen smithi. Siis jos mä haluun kasvattaa ojentajia, mä otan ranskalaisen smithissä. Niin. Jos mä haluun pumppaa ojentajia, mä teen pushdownin. Tykkäätkö sä tehdä ranskalaista vapaalla tangolla? En oo ikin tyyliä tehnyt. Ehkä joku kerran tai kaksi elämässäni, mutta ei se vaan tunnu läheskään hyvin ojentajille. Mä oon tehnyt sitä ihan vitun vähän. Silloin kun me treenattiin Vatasen kanssa vuonna 2012 jotain tyyliin, tehtiin 2013. En ole itse tykännyt. Vähän, ehkä mä sanon näin, että ranskalainen vapaa on vähän semmoinen yliarvostettu liike mun mielestä. Se on oikeesti. Smithi on paljon tehokkaampi. Joo. Mut kuinka usein sä näet ihmisten tekemään smithissä ranskalaiset et ikinä? En ole varmaan ikinä nähnyt oikeestaan.
Joo, silloin kun tää laite muutettiin tänne, me vähän kusi tän laitteen. Siis silloin kun mä muutin tän salin, niin tää sali sai joku 10 vuotta vanheni. Siis tää oli ihan bränikkä laite, tosi moni. Sit nää vaan jotenkin kulahti siinä muutossa, siinä kun on niinku varasto. Joo, aika pitkään tällä luonnonarvoa. Joo, että näihin tuli varmaan 10 vuotta lisää näihin laitteisiin. Nyt tää näyttää tämmöselle vitun vanhalle, kun mulla oli vähän aikaa sitä uusi sali. Toki täällä myös vitusti hiekkaa ja kaikkea, joka niinku täynnin bränikän näköinen. Kaikki maatot oli niinku pikimustia ja tälleen. Se oli tosi liinimmän näköinen. Tää oli kyllä tosi hieno se vanha sali. Joo. On tääkin tosi hieno. On, ja tässä on oma... Oma juttunsa tässäkin, kyllä. Tämähän on joku 3-4-4 jo pienempi kuin se vanhempi. Ne mä olin vähän niinku tiivistä ja löytää itselleni sen niinku sen järjestelmän. Ja mä halusin niinku tosi paljon luoda ns niinku vapaapainotilaa. Elikkä tilaa tehdä liikkuvuusharjoitteita, niin mä luon tähän mahdollisimman plättiksen. Tähän siirtyy tästä, niin tässä on ihan hyvä semmoinen tila liikkua ja hyppiä. Se oli mulle tärkeää. Mutta se oli ihan hauska sillä tavalla, että pystyi rakentamaan just sellaisen salin kuin itse halusi. Niin kuin toi laite, pullover laite, mitä laitteita itse valitsi ja näki tarpeellisiksi. Eli mä panostin aika paljon vapaisiin painoihin siihen alueeseen. 75 kiloa se asti löytyy käsipainot. Aika vähän laitteita, ristikkästalia ja smitti, ne on ne tärkeimmät. Mä luulen, että mä teen itse asiassa tässä tän backdeckin. Mä oon tykännyt tosi paljon tossa. Joo, ja mä korjasin tän jutun, että ei enää kuse sitten. Okay. Toi kumilenks oli vaan vähän huonossa pisteessä. Eli onpas kevyen tuntusta. Mä tein maasta vetoa tossa yksi päivä, niin vittu se oli liimattu se lattia, sanotaanko. En edes halua sanoa paljon mulla oli painoa, mutta sanotaanko näin, että mä tein 18-vuotiaana samalla painoa. Oh yeah. Monet miettii tätä, miten mun fysiikka muuttunut ja reagoi nyt, kun mä en ole niin aineita käytä näin. Mä oon aika paljon pienempi sen takia, että mä en treenaa, niin kun, kuten ennen treenasin tai syö. Eikä mä oon vaihtunut treenityyliin, mä yritän tiivistää kroppaani, luoda sit kompaktin. Ehkä mun tavoite on pienentyä, mutta olla räjähtävä lihaksikas, eli luoda sen fighter-fysiikka. Aina kun mä reenaan, mä oon tälle väliin tehnyt niin kun yksittäisiä bodaustreenejä, ja mä syön sen jälkeen, kun ruokahalu kasvaa. Seuraava päivä mä katson silleen, että mitä vittuu, että se vanha lihasmassa poppaa ihan naurettavan helposti. Mulla ei ole mitään stressiä, jos vaikka niinku koko lähtis, koska mä saan sen tälleen takaisin. Se tapahtuu niin nopeasti. Nyt mä ymmärrän, miten Kevin Levroni, legendaarinen kehorakentaja, niin sehän oli 6 kuukautta täysin treenaamatta, syömättä ja kättämättä aineita. Pienenty normaaliksi ihmiseksi. Ja 1,5 vuodessa box. Se oli taas Mr. Olympialla vaan 2:ntena. Normaalista ihmisestä. Se vanha lihas tulee niin nopeasti. Se on ihan naurettava, kun mä lähden pumppaamaan. Niin blub, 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 blub. Se vaan tulee niin kuin koko niin kuin yhdessä treenissä. Se pumppi tulee ja se ei niin kuin oikein tunnu lähtevän tyylillä. Toki välillä kattoo silleen vähän tyhjänä. Pienempänä se ei enää semmoista kolmiulotteista. Niin, mutta sitten taas välillä mä vilkasen itteni. Mä oon silleen, että oho, mitä helvettiä. Niin kuin, että hikoilee ja se fysiikka syntyy ja suonet tulee pintaan reenissä. Niin tosi nopeasti keho niin kuin muuttuu ja reagoi tähän treenaamista tähän hetkeen. Silloin kun oli niin kuin kehorakennusmitoissa, niin se oli koko ajan niin optimisti ja näin, niin se kunto pysyi tosi samankaltaisena. Toki se kehittyi ja kiristyi, mutta semmoista niin kuin näin nopeata muutosta yhdestä treenistä ei tietenkään tullut. Et se on esimerkiksi niin kuin tosi mieltä rauhoittavaa. Oh yeah! Hyvä liike. Oh. Yeah. Olen aika paljon innostunut noista treeneistä, mitä me tehtiin tänään aamulla. Tuosta fitneksestä. Hei, Timo lopetti testat, nyt saako harrastaa vitu fitnessä. Sitten tulee tuonne crossfittaja.
Mut se on kivaa. Hikoilee niinku kuka... Sä näet mut aika paskana tänään siinä aamukardiossa. Naama ja... Näet sä nyt mua siinä. Mun keho on koulutettu tehdä tätä 15 vuotta. Nyt mä teen jotain, mihin mun keho ei ole koulutettu. Se reaktio on erilainen. Toki mä pidän tästä kiinni, mutta... Tää on antanut mahdollisuuden tehdä kaikkea tällaista uutta liikuntaa. Ei oo kyllä mitään... Hinkua kyllä tällä hetkellä ollenkaan. Tai kaipuuta steroidien käyttöön. Ne on hauskoja, ne on vitu hauskoja aineita. Mut ne ei oo leluja. You know? Hei, mä keksin tän. Nyt mä hiffasin tän. Jos jotkut ei osaa samaistua, niin nyt mä ehkä annan teille samaistumisen. Tiedättekö sen tunteen, kun te nussitte huoroa, tiedätkö? Sä on hauskaa, mutta tässä on riski, että tää menee vituiksi, tiedätkö? No niin, selvä. Timo taas vittu repässä tai... Mut toi on vähän niinku se juttu, se on hauskaa käyttää, mut sen, sieltä voi tulla vitun paha lasku sit jossain vaiheessa perässä. Et hei, arva mitä, muistat sen kerran, kun sä laitoit sen sinne sisään. No niin, nyt tuli sitten tämmönen komplikaatio, että tällainen terveysongelma tuli sitten kehossa. Oh yeah. Ja tiedätkö mikä tässä on hauskaa, miksi mä pumppailen, miksi mä en tee pöilureen? No jos mä tekisin, tai mun tavoite olisi kasvattaa semmonen samankokoinen lihasmassa, mitä mulla oli, niin silloin mun pitäisi treenaa niillä painolla, mutta kun se ei mun tavoite, mä yritän olla pienempi ja kompaktimpi, niin silloin mun ei kannata myöskään tehdä niin isolla painolla, mikä luo semmoista lihasmassaa. Voi vähän niinku leikkiä täällä salilla ja ylläpitää. Ihan suht kivaa fysiikkaa. Okei, eikö noin kaksi liikettä ole paukutettu? Voisi ottaa vipunostot ja dipin. Semmos ojentaja pushdowni. Yksi rintaliike, Riku, keksi mulle jotain. Mulla tulisi dippejä. Dippi voisi olla hyvä ottaa vähän rintaa ja ojentajia. Mut riittääkö se mulle nyt rinnalle? Mä luultavasti pystyisin tehdä jonkun jutun vielä. Mulla ei rintakonettakaan täällä. No tähän... No jos mä otan dippejä, katsotaan, mä en oo tehnyt dippejä tavallaan tässä vaiheessa treeniä vähän aikaa, että mä oon aika freshi vielä, niin voi olla, että niitä toistoi tulee. No montako mä tein? Valitse, Rikku, toista määrä. Sano numero. 15. Vittu, olisi nyt sanoa joku isomman numero. Ei vittu, 15, mikä haasteessa? Mä jätin sen takia, kun mä huomasin, että mä jaksen nää suoraksi. Niin mä minimoin loukkaantumisriskin, että tulee vaan täysiä toistoja. Joo, ei tuu seuraavaksi kyllä näissä 15. Kyllä loppufysiikka näyttää aika hyvältä. Niin. Ja okei, nyt mä paljastan. Mun ruokavalio on ollut pizzaa ja suklaata. Ei ihan oikeesti siis mun ruokavalio pizzaa ja suklaata. Just Melissa sanoi, että olisikohan Timo vähän aika ryhdistäytyä. Se on ihan ok, että sä otat vähän niinku easy tässä, niinku, kun sä lopitat tuon kisapudaamisen ja nautit nyt hetken aikaa, tiedätkö, että et sä stressaa ruokailusta, mutta dude, come on. Ai, sulla on mieli välillä vähän allapäin, no vittu, kato miten sä syöt. Kato miten sä sanot kaikille noin vittu läskeille, että on YouTubessa saatana läskit paskat, sä oot miten sä syöt. Sä oot itse suklaata ja sokeria pelkästään pizzaa ja sä valitat, että sulla ei ole ihan fiilis kunnossa, no mistäkään johtuu. Nyt sitten pitäisi vissiin alkaa syömään ihan fiksustikin. Niin. Mut joo, mitä mä oon ollut tässä melkein 4 kuukautta ilman aineita. Okei, pari dippiä. Mut tää on aika siis, tää koko, mikä nyt mulla on. Tää on se, mitä mä ajattelin, että tää on se, mitä mä ylläpidän. Niinku, en mä tiedä, mä pystyn kasvamaan, mä tiedän, mä voin pienentyä. Mut tää on se varmaan niinku, minkä mä pystyn, koska mä saan... Okei, nyt mulla on rintaläkset pumpissa. Mä silti saan niinku kyynärpäät melkein yhteen. Ilman pumppia mä saisin. Kun mä aloitin, mä sain tähän asti mun kyynärpäät. Mä kokeilin, että dude, ei mä tälleen voi fightaa, että tuolta tulee isku, niin pitäisi olla aika tälleen. Mut nyt mä voin vetää, tiedätkö? Niin tää on se koko, missä mä pysyn toiminnallisena. Sitten.
Yeah. Dipit on vitu jääs. Okei. Mä en oo reenannu jalkoja. En sit yhtään, koska mä oon boksannu. Mä en halu nyt isoja jalkoja. Ja niinku jalat on niinku edelleen siinä jokseenkin. Et mä en edes ymmärrä, miten ne on niinku tän enempää pienentynyt. Et tota, mä en oikein voi treenaa jalkoja, kun en mä jaksa yhtään. Jos mä vähänkin tulehdutan, niin en mä pysty tää mitään. Et tää on nyt se niinku, niinku tiiätsä, mä pystyn liikkuu. Niin tota, se on nyt se. Sen verran mä ehkä joudun treenaa jalkoja, ettei se näytä tyhmällä, jos mä oon alasti. Muuten ei ole tarvetta niinku isolle jalolle. Sulla on paras, Riku, kun sulla on isot jalat. Tää tyhmät vaan tälle alussa. Käytäpä peili. Riku, mikä on sun YouTube-kanava? It's a bodybuilding show. Pistäkää Riku seurantaa. Riku on täällä. Täällä asuu nyt meidän tykönä ja me ollaan oltu, kauas me ollaan oltu tehty yhteistyötä, alle vuosi. Alle vuosi, viime syksynä. Joo. Ja tota, Riku on loistu tyyppi. Siellä on hyvää settiä, somessa pistäkää seurantaa, näette vähän täältä lifea myöskin. Tukekaa suomalaista vlogausta. Ja tota, Rikun matka on vasta alkanut ja se on aina hauska olla matkassa mukana heti alusta. Niin sit 10 vuoden päästä, hei mä muistan silloin kun Riku oli siinä, tiettekö, jengi tulee mulle edelleen sanoa jossain paikassa, että joo mä oon sua seurannut kuntoklubia ajoilta ja sun muuta, niin se on se wow, seriously? Cool. Niin niin, pistäkää Riku seurantaa, käykää heittämään kommenttia, jotain positiivista kommenttia. Yksi sarja vielä. Ja mulla on aina kun mä teen näitä bodaustreenejä, mä otan tosi pitkiä taukoja. Eli ne mun muut treenit, ne on sillä minuutin tauolla. Mut sit kun mä tuun tänne treenaamaan, niin jotta se ei mene siihen fitnekseen, niin mä pidän pitkää sarjataukoa, mikä kerkeen palautuu. Sitten loppuu tää pushdownia. Tähän ei mitään supersarjaa, mutta tähän pyramidin alaspäin. Levetään 5 sekkaa, tiputetaan painoa, tehdään 15. Levetään 5 sekkaa, tiputetaan painoa ja mennään pyykällä niinku kerralla alas. Mutta ekaksi tehdään ihan failureen. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Uhu. Valo välähti, kun tiputit tuon paikan. Joo, kato, nyt mä huomasin ite kans. Kohta se sammuu. Okei. Okei. Se oli siinä. Ihan. Ei ne mikään ökypumppi, mutta siis niin kuin mä sanoin, tehdään vähän aktivoida lihaksia ja tota, aktivoida aineenvaihduntaa. Kiva tuntunen jumppa. 2 tämmöstä aika hikireeniä. Tämä aamutreeni oli varmaan rankempi kuin tää, mutta tota, huomenna sitten liikkuvuusharjoitteita, intensiivistä kardioa, 5-10 minaa tai 5 roundia hittiä ja sitten boksausta olisi huomenna tiedossa. Ei sali treeni huomenna. Sitten tota, pakataan iltabluntti mukaan ja lähdetään kommodille. Yeah!